Tervehdys! Tällä kertaa tehdäänkin jätskiä. Ja jätskiähän me maistellaan sitten juhannusspesiaalissa vähän tarkemmin. Meinaan tuota omatekoista jätskiä. Ja sen lisäksi tehdään chicken vindaloota, joka ollaan saatu vinkkinä eräältä aktiiviselta katsojalta. Ja nyt kokeillaan, minkälainen tuo chicken vindaloo on. Eli ruvetaanpa sitä jätskiä nyt sitten taikomaan. Mulla on tässä vähän apuna vaimo, koska mä tästä selviä yksinä. Mitäs toi kerma pitää vatkata? Eli kerma vatkataan. Siinä on nyt 4 desiä vuohukermaa. Piti olla 5. No niin, piti olla 5, mutta nyt on 4. Toinen samanmoinen. Luukku kiinni ja pitikö tää nyt sitten ihan vaahdoksi vetää vai? Pehmeäksi vaahdoksi. Pehmeäksi vaahdoksi, eli ei ihan kovaksi, vaan pehmeä. Ja tuossa jätskin himoissaan äsken unohtui kertoa vähän tarkemmin näistä ainesosista. Eli täällähän nyt oli se kerma, 4 desiä. Se on tommonen löysä vaahto nyt. Ei saa olla kova. Ja sinne seuraavaksi pistetään tuo kondensoitu maito sekaan. Ja tästä tehdään sitten 2 erilaista jätski seosta. Eli toiseen tulee tämmösiä pähkinöitä ja kinuski, eli tämmönen pähkinä kinuski jäätelö tulee toisesta. Ja toisesta tulee vanilja ja sitten tällainen Fazer Domino suklaakeksi sekoite. Eli nyt kondensoidut maidot tuonne pyttyyn mukaan ja vähän lisää kierroksia siihen venkeeseen. Onpas tää jäykkää tavallaan. Paljon paksumpaa kuin tällainen tavallinen maito, tää kondensoitu maito näköjään. Pakko vähän maistaa, minkälaista tää. Tää näyttää vähän semmoista vaniljakastikkeelta. En sit yhtään tiedä, miltä tää maittaa, mutta täyttää sinne päin. No, kyllä se vähän maistuu kuin vaniljakastikke ikään. Aika makeita. Ei tää niinku paha makusta ole. Ja siitä vaan mylly käytiin taas. No niin, nythän tää näyttää oikein kuohkealta tää meidän jätskin alku. Pistetään nyt tuota meidän lisämausteita sinne sekaan ja sitten laitetaan se pakasteastiaan, niin kai se siitä. Pistetään se jopa puoliksi kaikina. Aivan, niin 2 osaan, koska on tarkoitus tehdä 2 eri sorttia. Eli 50-60, noin suunnilleen. Noita pähkinöitä olisi tarkoitus vähän rouhia tuolla vanhalla kunnolla tehosekoittimella. Tällähän on touhuiltu tässä aikojen saatteessa vaikka ja mitä. No, aika isoja nää onkin. Kansi auki.
Eli tästä on semmoinen maltillinen rouhasu, että nämä ei ihan mene jauhoksi, mutta kuitenkin, että ne vähän pienenee sitten. Pitäisikö niitä vähän sekauttaa, että ei kaikki jää tuohon päälle noin suurimmat. Olisikohan ne nyt tossa? Nyt ne on aika, ne ei ole niin isoja enää, mutta ne nyt on vähän pienempänä rouheena tuolla. No on siellä joku ne chilipähkinä vielä kokonaisenakin, mutta saahan sinne nyt ihan pikkusen jotain sattumaan vielä. Mitäs sille sitten? Laadun tarkkailu on suoritettu ja ilmeisen hyväksytty. Elikkä menee vielä uudestaan tuonne sekoitukseen. Noin. Eli kaikki vaan sekaa. Sillä siitä hyvä tulee. Sinne hujahti. Mihin se kinuske hävisi? Tuolla. Kinuskia ei laita kaikkea. Puolet. Tämähän onkin sitten aika... Ai se tulee, mä ajattelin, että se ei tuu sieltä. Aika tahmeita tavaraa. No niin. Siinä on noin suunnilleen puolet tästä kinuskikastikkeesta. Sitten sille vähän vaan se elintä. Eikö? Pitääkö pistää vielä lisää? Onneksi laadun tarkkailu on hyvin hereillä ja huomaa heti pienetkin epäkohdat, mitä tässä sattuu tulemaan. Eli kinuskia tuli liian vähän. Mistä se on lisätty? Okei, eli pienet pyöräytykset tästä vielä. No niin, nyt se on varmaankin valmiina. Sitten vain astiaan täytetään jäätelön massa. Vai miksi tätä nyt pitäisi kuulua? Jäätelön alkuahan tää liikkuu. No niin, vähän sottailujen jälkeen ja uudelleen asettelun jälkeen myös, niin saatiin tää ensimmäinen jätski tänne astiaan. Ja tässähän nyt on siis mausteena nää pähkinämiksit, eli toisin sanoen paahdettuja ja suolattuja maapähkinöitä, cashewpähkinöitä, chilipähkinöitä ja manteleita. Ja sitten on se kinuski. Elikkä se on sellainen. Ja tuollaisella pikaisella, pikkusella laadun tarkkailumaistelulla, niin voisin sanoa, että on ihan hyvän olosta jätskiä tulossa. Ja sitten toinen jätski. Todi! On tän domino. Suklaan vuoro. Tätäkin on tarkkailtu, tämän laatua ja erittäin hyvää on, kuten kuvasta näkyy. Paljonkohan tätä nyt passaisi tuohon laittaa? Kaikki. Aha. Eli tästä on otettu noin 1/3. Rivejähän tässä on jäljellä niin kuin 20. 4 riviä. Niin, vai 2 riviä. Ja pistää vaikka 3. Pitkällisen pohdinnan jälkeen päätimme 3 riviä suklaata. Samantyyppiset kyydit kuin noille pähkinöillekin on nyt tässä luvassa.
Mitäs tää nyt tähän meni tällais? Oudosti. Noin. Tässähän on paljon vähemmän tätä jäskin alkua kuin tuossa äskeisessä kinuskipähkinä setissä. Niin sen takia näitä mausteitakaan ei tarvi olla niin paljon. Tollasia murusia nyt kurauteltiin tuosta jätskistä suklaasta. Ja nää nyt sekoitellaan myös samaan tyyliin tonne jätskimassaan. Tää meni nyt sekaisin tänne nämä suklaapalaset. Ja tää on aika tämmöstä aika kiinteetä. Oikein jähmeitä tavaraa suorastaan. Siitä kipposeen. Jätskit joutuu poseen. Tällainenhan on meidän tää toinen jätski. Vanilja, suklaa, dominokeksi. Kansi kiinni. Ja ei muuta kuin pakasti. Ja jätskithän on siellä pakastimessa nyt. Sanotaan tosta joku noin 4-6 tuntia, niin ne on valmiita. Mutta me pelataan varman päälle ja annetaan olla ne sinne juhannukseen asti. Ja juhannusspesiaalissa sitten maistellaan noin jätskit, miltä ne maistuu. Ja nythän me ruvetaan sitä chicken vindaloota tekemään. Ja tähän chicken vindaloohun meillä on varattu ainesosia. On maustamatonta kanaa. 2 kappaletta sibuleita ja 1 medium chilipalko ja 4 kappaletta perunoita, jauhettua kanelia, jauhettua neilikkaa, valkosipulijauhetta, mustapippuria ja hienoa tomaattimurskaa, tandoori karripaste ja punaviinietikkaa ja suolaa. Ensiksi lähdetään siitä, että pilkotaan noin kanat ja vähän maustetaan niitä suolalla. Siinä on nyt kanat pilkattu ja vähän perattu noista kaikista jänteistä sun muista ällötyksistä ja sitten siihen on pistetty vähän suolaa. Ja sitten hän ohje sanoo seuraavanlaista. Jauhan morttelissa mausteet eli musta pippuri ja neilikka. Lisää sekaan chilit, valkosipuli, karripaste, tamarindi, no sitä mulla ei ole. Raastettu inkivääri, no sitäkään mulla ei ole. Pilkottu valkosipuli, kaneli ja kaada valkoviinietikka ja joku punaviinietikka. Ja sekoita morttelissa, eli tehosekoitteessa. Eli tähän sitten pitää vähän varmaan tätä chiliä pikkusen avata ja katsoa, onko täällä näitä siemeniä hirveästi. Jos on, niin otetaan pois. Joo, täältähän löytyy näitä jonkin verran. Sieltä vaan kaikki vekka. Ai, mennä sinne kynelle. Tosta noin. Nyt ne on puhisteltu. Pihistelty. Mä vielä vähän huuhtasen. No nyt on puhtaat chilit. Sinne vaan. Ehkä musta pippuri. Ohje sanoi, että musta pippuria olisi. Yksi reilu ruokalusikallinen kokonaisia musta pippureita morttelissa jauhettu. No, mä käytän tätä jauhettua. Siinähän se pyörii mukana. Eli tätä nyt ilmeisen paljon on.
Mä laitoin nyt tuon verran. Laitoin tuon verran sitä musta pippuria sinne, vähän näkyykin tuossa kulmassa. Ja nelikkaa. Sehän on tossa. Mitä hemmettiä, tää ei vielä savattu tätä pussukkaa. Tätä en kyllä pistä paljon, en pistä perkulle. Haisee vähän epäilyttävältä. Noin, siitä tuli tämmönen ripaus. Sitä neilikkaa. Valkosipuli. Sekin löytyy nyt jauheena. Kätevästi. Suoraan kaupan hyllyltä. Pistetään sitäkin tollanen sopiva määrä. Sitten toi kanelikin on meillä jauheena. No onpas se tiuks. No sitä ei paljon edes siellä olekaan. Siitä semmonen höpsäytys. Mikäs muuta meiltä puuttuu vielä? Punaviinietikka vielä pitäisi käyttää siihen. Ja tää systeemi. Tandoori karripaste. Kolme ruokalusikallista. Aha, mä tässä vähän sekoitan tätä, menee aromit sekaisin. Noin, nyt meni hienosti. Ruokalusikallista oikeesti. Tässä on kolme teelusikallista. Jos mä nyt pistän vaikka 5 teelusikallista. Ja toi punaviinietikka. Eli ohjeen mukaan valkoviinietikka. Mutta saa soveltaa aina vähän. Sitten tulee 3 ruokalusikallista. Siinä on 1. 2 ja 3. En kyllä tiedä toista yhtä riittosaa nestettä. Tätä on käytetty vaikka ja mihin. Ja tää tuntuu, että tää ei ikinä lopu. Tai ei edes vähene tästä pullosta. No niin, sittenhän siellä on kaikki. Sen kun morttelit käyntiin vaan. Siinähän meidän mortteloinnit nyt on valmiina ja jatketaan. Ja seuraavaksi ohje sanoo, että pitäisi laittaa noi riisit kattilaan hautumaan. Onkohan tää hautuminen nyt sitten yhtä kuin keittämistä? Mä ehkä nyt tulkitsisin sen niin, että pistetään ne siihen hiljalleen kiehumaan ja sitten valmistellaan noita kanoja siinä samalla. Siinähän sitä vettä nyt sitten on. Mä tuota vettäkin pikkusen tuolla suolalla nyt maustan. Noin. En tiedä onko tarpeen, mutta teinpä kuitenkin. Ja mulla ei ole basmatiriisiä. Mä käytän tätä Uncle Benchin jasmiiniriisiä. Tää nyt ei paljon siinä ollutkaan. Enkö nyt kaikki? Sipuli pitää sitten siitä pieniä. Sitten toi haiseva lusikka tosta pois. Pistän ton pannun tosta vähän lämpeämään. Pistän vielä ihan täysteholle, mutta sillä tavalla, että se vähän saa lämpöä siitä kerättyä. Ja pilkotaan nää sipuliinokset. Pyörän tätä rypsiöljyä vähän siihen pannuun, ettei noin sipulit pala.
tähän ne lähtee hiljalleen tirisemään. Tämä ohje on kyllä nyt jollain tapaa hämmentävä. Kun ohjeissa sanotaan, tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 työvaihetta. Ykkönen on leikkaa kanapalat noin 2 sentin paloiksi ja tuodaan ne. Anna maustua sen aikaa, kun pilkot muita aineksia. Jauhan morsselissa mausteet, eli musta pippuri ja neilikka, lisää sekaan chili, valkosipuli, karripaste, tamarindi, rastettu intivääri, pilkottu valkosipuli, kaneli ja kaada valkoviini etikkä ja sekoita maustetta. Joo. Kolmonen, laita basmatirinti kattilan hautumaan. Joo, tehty. Nelonen, puulata pilkottu sipuli pannulla ja lisää morttelissa sekoitettu masalaseos mukaan. Paista noin 5 minuuttia. Vitosvaihe. Lisää pilkotut kanan leiken lihat ja paista ruskeiksi. Okei. Sitten kutonen ja samalla viimeinen työvaihe. Lisää pannulle pilkotut kukkakaalit kautta perunalohko. Niin mitäs se tomaattista tulee sitä vai ei sitä tuu? No, mä nyt olettaisin, että tulee sitä sinnehän viimeiseen. No, mä lisään tän hämärän ohjeen vielä tonne alas kuvaukseen, niin voitte käydä itse lukemassa, että minkälaisilla ohjeilla tästä sitten niin kuin ihmisen pitää tulla toimeen. No nythän ne rupeaa ottaa ihan kivasti väriä nämä sipulit tähän näin. Pikkusen muidaan tuon vettä tuonne sekaan, niin saa paikkaa. Jäistä kyllä vieläkin sinne aika. Mitä sinne on muidaan peltu kaikki nämä meidän niin sanotusti morttelissa kehittävät masalat. Mitä pitää antaa tässä nyt noin 5 minuuttia kypsiä ennen kuin pistetään noin kanat sinne sekaan. Tehdäänkin niin, että pistää kansi päälle. Pistää pikkuisen pienemmälle tätä tehoa ja tapas pienille perunoita sillä. Siinähän ne potut on aika pieniä. Ajattelin, että ne kypsyy ainakin sitten nopeammin, kun ne vetää aika pieneksi. Täällähän nyt on aika hyvin ilmeisesti pullatuunissa niin sanotusti tällä sipulisekoitussysteemillä. Niin nyt mä ajatan nämä kanat sinne messiin mukaan. Voisi sanoa, että tuoksu on aika tuju tässä tällä hetkellä. Jos mä lähtisin nyt tätä tuoksua johonkin vertaamaan, niin se olisi aika lailla sama, mitä on näissä. Jos olette maistanut koskaan näitä tällaisia pakastekanasysteemeitä, niin tällä hetkellä toi tuoksu on hyvin lähelle tämän tuoksua. Nämäkin on ihan hyviä ja nämäkin on aika tulisia kyllä. Niin tällainen pieni tuoksuvertailu, sanotaanko näin. Mutta se siinä tuoksutteluista. Nämä kanat rupeaa olemaan ilmeisesti aika kypsän oloisia. Mitäs muuten toi tekee? Mulla on toi riisi. Ei paljon mitään. Pistää vähän lisää tehoa. Potaatot sekaan sinne vaan. Siellä potaatto. Ja eiköhän me toi koppolakin sinne sitten pöräytetä heti yksin tee. Ei oo todellista. Voi rähmän käpälä. Pitikö tämänkin nyt sitten mennä tapahtumaan vielä, että Samperin
mistä tää nyt pitää sauveta, niin teki tällaista. Haha, in your face -koppola. Ohjeessa mainittiin, että pitäisi olla jotain laadukasta tomaattimoskaa. Mä en nyt tiedä, onko tää laadukasta vai ei. Ja tällaista mä nyt sinne pistän. Ja vähän vettä sinne perään. Nyt mä kyllä vähän olettaisin, että tämän pitäisi antaa hautua täällä kannen alla nyt hyvin niin jonkin aikaa, että noin perunat kiehtosta kypsyy. Eiköhän mä tuossa 15-20 minuutin päästä palata tähän asiaan ja katsellaan, miltä toi sapuska alkaa näyttää. No niin, nythän täällä on tää ruoka valmistunut. Mä annoin tän nyt noin 40 minuuttia pulputella täällä, koska nämä perunat ei tuntunut oikein kypsyvän kunnolla. Vähän ihmettelin kyllä tuota perunahommaa, että mikä toi nyt on. Olisin jotenkin ajatellut, että tää riisi olisi ollut ihan riittävä lisukkeeksi. No, ehkä ei sitten. Koska ohjeessa sanottiin, että potut tulee tonne, niin sitähän laitettiin. Otetaan sitä. Pienet maistiaiset täältä. Riisikin meinannut jo ihan puuroutua. Tuoksu on edelleenkin sellainen just siltä intialaiselta kanapakaste systeemiltä tuoksuva, mitä aikaisemminkin. Huumaan. Joo, kyllähän tää on ihan syötävissä tää ruoka. Vaikka vähän ehkä omaan makuun onkin ehkä erikoisempi maku. Ja ensi viikollahan meillä on juhannus, niin kuin kaikki tietää. Ja silloin maistellaan näitä omatekemiä jäätelöitä. Ja keksitään ehkä jotain muutakin semmoista spesiaalitoimintaa siihen. Niin muistakahan ihmeessä olla mukana silloin. Keskiviikkona aloitellaan jo tuota juhannusta. Eipä siinä sen ihmeempiä kuin, että ruvetaanhan pistelee Sikeni Vindaluuta naamaan ja odottelemaan tuota juhannuksen saapumista. Se on moro!